Terve! Tänään katsellaan tämmöistä, miten askarrellaan tämmönen intro. Tää nyt pyörii tässä loopina, niin tää vähän pätkii välillä. Mutta lähdetään kattoo. Okei, eli mulla on tässä tämmönen Kinkity-niminen projekti, 5K-projekti, 24p ja HDR-nä mennään ja mä oon venyttänyt tän anamorfiseen tilaan. Ja mä oon antanut myöskin tälle värikäsittelyn jo, eli alun perin se oli ton näköinen ja nyt se on tän näköinen. Ja nyt lähdetään tekemään se Sin City jutska tähän. Eli pannaan ensin teksti tähän. Pannaan tähän Sin City. Näin. Ja valitaan fontti. Tähän mä käytän tämmöstä fonttia. Mä haluan pikkusen tämmöstä Robocop-tyyliä tähän lisäksi, eli vähän semmoista sekoitusta, koska tää näyttää kumminkin aika tämmöiseltä Metropolis-tyyliseltä tämmöiseltä high-tech sityltä. Niin laitetaan tähän. Ottakaa, kunhan mä sen täältä löydän. Tämmönen kuin CGF Locust Resistance. Tuossa on linkki tuossa alhaalla, jos sä haluat käyttää tätä fonttia. Suurennetaan vähän sitä näin. Vieläkin voisi erottaa noin. Panna se tähän. Näin. Ja ehdottomasti pitää väri vaihtaa punaiseen, jos mennään tuolla Sin City-tyylillä. Punainen ja pannaan tummemmaksi sitä noin. Ja sitten pannaan glow. Joo, se saa olla noin ihan keltaisena ja tuolleen pannaan pikkusen enemmän blurria siihen. Noin, okei, nyt se näkyy sillain hyvin. Okei, ja sitten mulla on tässä tämmönen savujuttu. Ja näitä savujuttuja, näitä saa ladata netistä hyvin paljon. Näitä saa Photocreatiltä. Jos sulla on After Effects tai Motioni, näitä voi tehdä sielläkin. Mä tein tämän Motionissa, eli otin kirjastosta. Siellä kun on semmonen efektikirjasto ja sieltä sitten vähän muokkasin tätä eri uskoon. Eli laitetaan se nyt tähän näin. Ja lyhennetään sitä vähän. No, tulepa nyt ihan nätisti. Näin. Hyvä. Mutta tässä on nyt vaan se huono puoli, että tää tulee ylhäältä päin. Eli tää pitää kääntää. Eli flipataan se horisontaalisesti noin. Ja pannaan se tuohon ylös. Patjarallaa tohon. Katsotaan, onko tää hyvä. Pikkusen siirretään vielä tuonne noin. Nyt meillä on siinä savu. Noniin. Asia hyvin, mutta se on vaan sillä lailla huonosti, että tuo savu on tuossa tekstin päällä ja se ei nyt oikein vielä näytä sillä hyvältä, niin tehdään sillä, että valitaan tää savuraita ja vaihdetaan tää blend mode tämmöiseen kuin stencil alpha. Ja nyt meni kaikki päinvastoin, eli se mikä
näkyy, sitä ei näe ja mikä ei näkynyt, eli tuo savun läpi, niin kaikki se näkyy. No sekään ei vielä ole mikään paras mahdollinen ratkaisu, eli me teemme vielä semmoisen tempun, että otamme tämän videorajan, tämän kaupunkirajan, painamaan alttia ja raahaamme sen tänne. Ja tää ruutunauhoitus vissiin vähän hiastaa. Eikö lähe? Eikö lähe? No nyt lähti. Vaan mä sen tuon. No niin. Mutta nyt näkyy sitten vaan taas tämä pelkkä tämä kaupunkijuttu. No, me teemme sitten tästäkin blend mode vaihdon ja näitä kannattaa kokeilla, sillä jokainen antaa pikkusen erilaisen vaihtoehdon. Kokeillaan lighten. Se muuten tuli hyvin. Toki tuota tekstiä voisi vielä koittaa vähän laittaa, eli valitaan tuo tekstikerros tuosta ja pitääkö sitten ihan vaan raakasti vettää kirkkaammaksi tätä. Sen saa erottua paremmin tuolta. Näin piti tehdä, kyllä. Se on hyvä. Ja tähän nyt sitten semmonen sopiva teksti, eli teksti kuin musiikki. Eli tää Kevin MacLeodin tää Black Vortex ja pannaan se jostain tosta alkamaan. Vietään tätä vähän sisään päin. Tämä tähän ja eli tuo tuonne alkuun ja pannaan oikein iso ruutu. Eikö ole hyvä, hä? Mäkin tykkään. Elikkä tälleen tämmönen oikein näyttävä intro videoon. Tätä voi laittaa tosiaan soveltaa tämmöiseen tievarsijuttuun. Tätä voi soveltaa johonkin kävelyjuttuun, johonkin ihmisiä paljon kävele. Ja siis ihan mielikuvitus on rajana, mutta jos te tämmöistä materiaalia aiotte käyttää, niin kuvatkaa ehdottomasti jalustalta. Eli jos minuuttikin kuvataan, niin jalusta on aika must silloin niin saadaan vakaa kuva ja minuutti sen takia, että sitä materiaalia sitten on riittämiin. Mutta näin. Ei kai siinä sen enempää muuta kuin, että katsellaan seuraavassa videossa ja se on siihen asti.